Hello! What? Mikä toi oli? Pugi. Mutta joo, tervetuloa taas. Tuokion pari. Minkä ihmeen tuokion? Joo. Mutta nyt on todellakin jouluaatto. Ja tää mun joulukalenterivideohomma on mennyt oikeasti ihan puihin. 24. päivä. Joo. Ja mulla ei oo oikeasti mitään hajua, missä se kalenteri on, että tänään me ei avatakaan niitä luukkuja tälleen, että me avataan taas monta luukkua kerralla. Noin, ne on nyt avattu. Mutta nyt ehkä olette odottaneet, mutta ehkä ette ole odottaneet tätä tapahtumaa, mitä nyt seuraa. Tässä on pieni pikku probleema. Mitä tapahtuu? Mä olen siis jo avannut itse asiassa nämä mun lahjat ja katsonut, miten ne sisältää. Mutta nyt mä näytän, mitä mä sain ylipäätänsä. Koska mä en pystynytkään silleen niin kuin unboxaamaan niin silleen. Koska meillä valitettavasti välillä pidetään hyvinkin tiukasti kinnasta jouluperinteestä, eli lahjat avataan silleen, että kaikki näkette, mitä varmasti ollaan kaikki saatu, ja kello on nyt... Hienoa. Mulla ei oo kelloa seinällä. Miksi tää bugittaa näin paljon tää kuva mulla? Mä en tiedä, tuleeko teille asti, mutta... Mä näkisin mitä kelloa. No. Eikä se ole niin hirveän important, ellei mä sitten... Missä? Antaa olla. No, kumminkin. Aloitetaanpas, mitä me saatiin. Joo, mitä minä sain joululahjaksi. Ensimmäisenä sain tämmösen kivan teepaidan. Olisiko kenties minun tädiltäni, jos nyt muistan oikein. En ole ihan varma, koska mulla on niin huono muistajana. Niin. Tämmönen hassu paita. Siinä, te varmaan näettekö mitä siinä lukee. Siinä on tommonen, oikein tommonen hassu tommonen kuva tossa noin. Joo. Jostakin sitten mulla toi kuva pukittaa aivan järjettömästi, mutta mä en tiedä, että näkyykö se todellakin teille, mutta niin. Seuraava tuote. Menee tässä tämmönen, sitten mä sain tämmösen, tuskin tarvitsee edes näyttää muuten pahemmin, mutta siis tämä on kylpytakki. Niin. Koe ajettu. Sitten mä sain sairaan nopeen pipon. Nyt tää on liekkipipo. Vähän tää on pieni, mutta ei se haittaa. Sairaan nopea. Joo, seuraava. Ja kun mä tän sain mun tädiltä tämän seuraavan esineen, niin mietin, että anteeksi, onkohan nyt mennyt lahjat sekaisin? Mä ensin ajattelin, että tää on joku ihmeen käsilaukku. Siis ihan oikeesti, tää on ihan joku käsilaukun näköinen. Tälleen näin. Mutta tää onkin semmonen niinku... semmonen saunakassi, että niinku tänne voi niinku laittaa kaikki pesuaineet ja kaikki tämmöset tänne. Sitten on tämmönen kantokahva. Niin, tää on, minkäs merkkinen tää nyt onkaan. Jotain merkkiä. Sitten sen sisällä. Tässä on, ei nyt näe, koska toi heijastaa toi valo tolleen hirveen ilkeästi tolleen ärsyttävästi. Mutta tällaista tödyä. Noin. Sitten saman merkkistä hiusten pesuainetta. Mä en tiedä, mä heittelin niitä, mutta se on hauskaa. Sitten jotain lisää tödöä. Saman merkkistä. Miksi niin paljon? En tiedä. Joo! Onko tää jotakin vielä? Ei ollut. Toi oikeesti häiritsee mua aivan järkyttävästi tuo kuva pukittaa. Mä
toivon, että se ei bugita teillä. Täytyy vielä tehdä tarkistus sitten, että se ei bugita, koska muuten mä kuvan tää oikeesti uudestaan. Sitten. Tommonen. Ja se sisältää... Tämä on minun parilta tämä on minun kummitätini perheeltä ja kummistani perheeltä. Ja sain 2 leffalipuketta. Tää häirittää mua ihan hirveästi tuo heijastus ja tää lakaus. Mä en tiedä johtuuko tuosta valosta jotenkin, mutta eiköhän me ei pärjätä. Sitten mä sain Technical Problemante. Mä sain 3 paria sukkia. Voi tulla tarpeeseen. En tiedä, miksi mä tein näin. Siis näin. Sitten mä saan hupparin. Merkkiä Puma. Sitten mä sain jotain tosi outoa. Siis mitä nää oikeesti niinkun on? Mä en tajua, koska niinku... Tää on tämmönen juttu tämmönen. Lääräpäke. Sitten kun mä painan tosta josta napista, niin tähän syttyy tämmönen vihreä valo. Mä natkaisin sammutan ton toisen valon tosta noin. Niin siis tässä on tämmönen hauska vihreä valo. Ja nyt tää bugittaa hirveästi, koska liian alhainen valotus, mutta täällä on tämmönen vihreä valo. Missä meni? Sitten tää on tämmönen juttu. Joku kuminauha hommeli, että mä en tiedä, että pitäisikö tän olla jonkunlainen ritsa. Ja siis mulla ei ole mitään käsitystä, mikä tää on. Siis tässä ei ollut mitään niinku käyttöohje tai mitään, siis mä vaan sain tän. Mulla ei ole hajukaan, mikä tää niinku on. Jos te tiedätte, mikä tää on, että mä oon vaan pudonnut jostakin kelkasta vaan niinku pahemman kerran, niin kertokaa ihmeessä. Mä olen tyhmä. Sitten yllätys. Pesuaineita ja deodorantia merkkiä Adidas. Sitten se viimeinen, mikä on se yksi mielenkiintoisin, mitä mä sain. Tai ei välttämättä mielenkiintoisinkaan, vaan semmoinen. Kahtokkeen. Kattokaa, kun heijastaa hyvin. Uusi puhelin. Kiva. Sellaista. Uusi puhelin, totta kai. Se on hyvä. Nyt voi sitten tällä koota videoita. En ole vielä koittanut minkälainen kuvanlaatu tässä, mutta huomenissa kenties koittelen vielä. Joo. Ja tää on siis Samsungi. Tää on, tai mikäs tää nyt olikaan virallisesti. Paketti on täällä. Samsung Galaxy J1. Niin, tommonen. Samsung Galaxy J1. Ja niin. Siis täällä on jo virtaa. Että mä en oo vaan vielä näitä saanut tästä täytettyä näitä hommia, koska mä en oo vaan jaksanut, koska joo.
Mä teen nopea pari juttua, koska... Vaan... Joo. Kyllä. Toi. En tiedä. Mitä ihmettä täältä. No, mä teen nämä asetukset ehkä vähän myöhemmin. Ettei mene koko iltaa. Ettei mene koko videota. Siis oikeesti... Tää on varmaan ehkä oikeesti ehkä joku mun yleisin virhe. Että mä jään vaan oikeesti vaan tekemään jotakin ihan asiasta poikkeaa. Että mä vaan silleen, että mitenkäs näitä asetuksia laitetaan kaikilta. Joo! Mutta ei siinä mitään. Hyvää joulua teillekin vaan. Mä katon, mieluummin teen lisää videoita. Mä taidan mennä tuossa kohta katselemaan TVtä, tai tekemään jotain. Mulla ei oo oikeastaan kahjoa, että mitä mä menen tekemään, mutta mä menen tekemään vaan jotain. Joo. Mutta todellakin kiitos, että katsoitte, ja jos tykkäsitte videosta, niin laittakaa tykkäykset, ja mä en oo vieläkään saanut tuota sormenkynttiä leikattua. Mä oon kyllä hidas. Ja jos ette niin laittakaa disliket ja tilatkaa minun kanavani ja alas kommentteja ja jokaiselle teistä. Siellä ruudun toisella puolella olijoista, ketkä nyt katsoittekin tätä videota, niin erittäin hyvää joulua ja rauhallista uutta vuotta. Vaikka voiko uusi vuosi olla rauhallinen? Voiko se olla rauhallinen? Siis ammutaan räjähtäviä esineitä taivaalle. Onko se rauhallista? Mä en tiedä, mutta kumminkin. Kiitos katsomista ja niin kuin sanoin, rauhallista ja oikein mukavaa ja lämmintä joulua. Kyllä todellakin on, sillä joulu. Ja nyt on oikeasti lämpimämpi kuin viime vuoden juhannuksena. Siis juhannuksena pitäisi olla kesän ehkä lämpimin aika. Mutta jouluna on lämpimämpi. Voi. Ja eikä ollut lunta sitten yhtään missään. Mutta heippa, nähdään taas. Joskus. Moi.